Täällä ihana päivä. Oi, tuli yltyi. Mä en pääse, anteeksi. Oksa, legendaarien tulisielu. Joo, mutta missä tarvitaan apua? Tuolla hevonen on hukkumassa. Selviääkö hän? En ole varma. Kuinka kauan hän oli siellä? Jotain 5 minuuttia. No, se menee aika täpärälle. Elvytä häntä. Kiitos kun pelastitte. Onksä legendojen tulisielu? Kukapa muukaan. Minähän se olen. Anteeksi, sanat meni sekaisin. Ei se mitään. Mitkä ovat teidän nimenne? Mä oon Myrsky. Mä oon Happy. Kiitos kaikesta. Nyt minun pitää lähteä. Mä lähdin sit vähän kiertäen. Tai silleen ilmassa kieputellen. Oh, sattuiko? Ei, tämä kuuluu tyyliin. Mä hippaan. Muista. Tilata. Kanava. Jos tykkäsit tästä videosta tai shorts-videosta, en ole vielä varma, mutta joo. Kiitos paljon, kun kävit katselemassa. Ja hei vielä, jos löydätte sellaisen koiran, tällaisen samanlaisen kuin minä näytän, tällaisen, ja se, mä voin antaa vinkkejä, mikä sen nimi voisi olla. Sen nimi voisi olla vaikka Lucky. Siis kiva, että Happy ja Lucky on onnellinen ja iloinen. Mut joo, se on tosi kivaa. Laittakaa tietty kommentteihin, mitä seuraavaksi, jos haluatte keksiä vaikka mulle jonkun tarinan, jonka kerron, ja joo. Heippa!